Moro, moro. Nyt on uuden näköistä ruutua tarjolla. On graafista ilmettä ja rullaavaa tekstiä ja chatti on komeamman näköinen ja kaikki on vähän hienompaa. Antakaa ihmisen palautetta, jos on ihan suoraan sanottuna paska, niin sanokaa, tehdään uusi. Mutta itse näkisin, että on ainakin parannus entiseen. Otetaan saman tien tuolta yksi pöytä esiin kolmekätisenä. Lyödään nyt tohon noin. Saataan saman tien potti. Katsotaan. Vedetään tosiaan 2-4 betillä. Ja odotellaan, että otetaan tosta limppaus. Ja sitten toki katsotaan floppia. Mehän flopataan kaikki. Kärkipari, keskipari, pohjasetti. Takaoven värinveto ynnä muuta. Ja kyllä mä tästä lähden itse asiassa reissaamaan. Et jos kaveri on joku S, niin varmasti hengaa mukana. Ja jos ei sillä ole mitään, niin tuskin sitä hirveästi valoita saadaan. Ja otetaan, että noin PLO-10 pöytiä avautuisi. Meillä on noin 300 taalaa, niin euroissahan se sitten on vähän vähemmän. Mutta näkisin, että otetaan PLO-10, kuitenkin siellä vedettiin viimeksi pääasiassa. Niitä pöytiä on aika monta avoinna. Sitten jos näyttää hyvältä, saadaan tuottoja, niin katsotaan, jos sijoitetaan niitä sitten tuonne PLO-20 pöytiin. Mutta mennään nyt PLO-10. Sanotaan, jos lähetyksessä on taas ongelmia. Viimeksi nettiyhteys toimi unelma. Tästä päivästä en tiedä, so far so good, mutta jos lähetys pätkii tai muuta, niin sanokaa ihmeessä. Mekään, niin sitten katselen, voidaanko tehdä jotain. Tosiaan tässä ruudussa näkyy Suomi-chatti tai Manian-chatti, sanotaan näin. Myös Twitchin chatti on käytössä. Itse näen sen, mutta sitä nyt ei ole lähetyksessä. Et jos haluat omat juttus tähän videoon, mikä YouTubessa julkaistaan, niin ei muuta kuin sitten tuutte tänne Pokerimanialle juttelemaan. Pöydät pitäisi mahtua, mutta ei mahdu ihan yhtä isona kuin ennen, kun oli ihan pakko saada tunnettua tämmönen rullaava teksti tänne alas, jos joskus on vaikka asiaa. Ja muistakaa, jos Twitch ei toimi, niin avatkaa se pop-up, tai pop-outti. Avatkaa se, niin toimii yleensä paremmin, että täältä meikäläisen päästä lähtee hommat hyvälaatuisena. Sitä en tiedä, minkälaatuisena siellä näkyy. Mut tosiaan kommentoikaa, olkaa aktiivisia tuttuun tapaan. Kommentoitte, sanokaa pöytä, 1-2 ylhäällä, 3-4 alhaalla. Ja mikä on meikäläisen käsi, niin sitten käytetään 2-4 betin onnetonta replayeri ja koitetaan löytää sieltä käsiä. Jos se ei löydy, niin sitten mennään trackerin kautta etsimään. Tämä Vronchoice tuntuu olevan aika railakas kaveri. Oho! Shortti suomalainen päättää puskee. En vitti ottaa maksua, koska sitten jos täältä joku kaveri päättää tuo yli, niin ollaan kyllä tosi huonossa jamassa. Mä pistän itse asiassa pakkaan. No sieltähän se tuli sitten kylläkin, olisi käynyt huonosti. Toki on tuo aika hyvissä flopilla. Oltais tää kaveri voitettu. Mutta oltais kyllä aika huonossa pantu rahat sisään. Eli ei jossitella, taputetaan olkapäälle, että hyvä päätös.
Sitten flopataankin kutari ja keskinappi, sillä ei nyt mennä kuuhun asti. Nyt on suunnittelija suunnitellut niin, että no ei tähän, no neljä pöytää kato näin mahtus, mutta sitten jos mä laitan tämän pöydän tähän, niin meneepä teksti tyhmästi. Niin. Tehdään niin, että tehdään kompromissi. Onpas nyt vaikea. Itse tykkään, että pöytien pitää olla ehdottomasti samankokoisia. Että se, että jos on kaksi isompaa ja kaksi pienempää, niin sisäinen herra Asperger rupeaa kiukuttelemaan. Yksi pöytä pitäisi vielä saada auki. Täällä on vielä niin paljon, että eiköhän tämä 4P-alo10 tästä avaudu. Täällä mietin, että otanko, en huomannut, kun kättä, kun keskityin taas miettimään näitä ihan muita hommia. Tämä Ramses Code on tosi aggressiivinen. Käytännössä tykkää painaa vähän joka kättä sisään preflopissa. Varmaan sitä vastaan olisin ottanut maksun ja nyt turnilla olisin varmaan tulkenut sisään, koska se on ihan hirveästi ilmaa. Pelaa tosi aggressiivisesti. Uskoisin, että lyönnissä ei hirveästi ole valueen, vaan otetaan check call. Ei bluffannut riveriä. Todennäköisesti siellä on joku rattaat tai heikko suora. Näissä näkyy se statsit 92-92-100. Avaa joka käden. Siellä oli T6. Petrulla heti juotavat mielessä, joo, patterilime, sika hyvää, sen kyytipoikana on herra Hevisauruksen ananasmandariini ja varajuomana Hevisaurus Millipillin tuttifrutti. Jee, Hevisaurus. Kakkosessa potitetaan. Kaverit limppaa, niin hyvällä kädellä painetaan limpin päälle. Kolmospöydässä tulee niitä harvoja kertoja, kun meikäläinen open limppaa, mutta kun täällä on tämä Ramses Code, joka käytännössä kolme bettaa myös lähes joka käden, niin mä en halua tällä kädellä pistää preflopina sisään, jolloin otetaan limp call linja positiosta, nähdään floppi. Et jos mä avaan, sieltä tulee se kolme betti, ollaan huonossa jamassa. Jos se betsaa, niin no lyöpä pienesti. Otetaan maksun kautta, kun noin pienesti lyö. Et jos tää daakeri tulee yli, niin sit voidaan kipata. Erikoisen pieni betsi, kun en tiedä mitä tosta pitäisi ajatella. Jotenkin nyt haisee uunotus. Et kaveri yrittää nyt kyllä uunottaa meikäläistä. Ja nyt tulee oin. Tää nyt jotenkin haisee siltä, että siellä olisi kova käsi. Onko siellä seiska? Ei, kurko pari. Ja täällä on kvatsit. Oh yeah. Rullaavat tekstit pois. Ja meiltä on joku vaivallainen rakennus. Mutta joo, jos ei ole asiaa, niin voishan ne ottaa pois. Et lähinnä oli niin kiva, kun osasin vihdoin ja viimein semmoisen tehdä, että pakkohan oli rakentaa. Mutta tosiaan, jos ei meillä ole asiaa, oho, täällä me saadaan nutseilla ja apuvedolla rahaa sisään.
Maksu on toki vaihtoehto, toki hirveän monta korttia kannattaa tuoda, mutta jos sillä on KT tai Wrappi, niin ollaan kyllä niin huurteessa johdossa, että no esim. Nyt ei olla ihan niin huurteessa, kun se on se isompi värinveto ja Wrappi. Mutta no, potti tuli kontiin. 51 pinnaa, eli murskattiin vastustaja. Me voitaisiin tehdä näin, että otetaan teksti pois ja pannaan pannaan pöydät isommaksi. Et toki tämä meni kyllä taas niin säätämiseksi. Noin. Striimi saattaa sieltä tuotesijoittelu. No kun, tiedättekö, se ei ole tuotesijoittelu, jos mä en siitä saa rahaa. Että jos hevisaurusfirma mulle antaisi vähän sponssirahana limppareita, niin äkkiähän mä niitä mainostelisin täällä, mutta ei anna. Kolmospöydässä avataan ässät, mutta floppi menee sitten aika lailla ohi, että vihujen stackofrannille vastaa olla aika huonoissa yleensä. Niin, pannaan pakkaa vaan. Ykkösessä saadaan kutaria takaovia. Katsotaan 20 senttiä, että jos luppakorva maksaa, niin sit voitais melkein... Sit vois melkein miettiä, että lähetäänkö tossa katsomaan turnia. Kuitenkin jos turni on sitten kympistä ylöspäin tai pata, niin saadaan mukava equity, mutta ollaan toki oopissa. Ei lähetä kurkistelemaan. Kolmosessa perus puolpottia. Sitten sökötellään. Kaveri on todennäköisesti, suurin osa maksurannista on joku rouva, kurkopari. Jos se tulee joku alipari, niin olisin vähän ihmeessä, niin S toki standard. Kaalion sanoi, että pöytätilaan kannattaa uhrata hepposin perustein. No hei, rullaava teksti, minkä on ihan itse tehnyt, niin ei ole hepponen peruste. Mutta joo, onhan ne isommat pöydät toki kivemmat. Vähän sommitellaan sinne tänne. Ykkösessä ässät. Onko meillä tuon Twitchissä ei ole kukaan sanonut mitään. Kyseltään ihmeessä. Mielellänihän minä täällä jutustelen. Taas ässillä omahan hienouksia. Monsterit preflop ja tähän floppiin sit onkin käytännössä 3-way-potissa mun mielestä ihan checkfold-kamaa. Ysi tietysti on siitä jännä, että saadaan kutari ja nuttivärin veto. Siinä mun mielestä on riittävästi, että voidaan check callin kautta lähteä. Sitten jos lyödään joku reissaa, niin sitten on aika nihkiä. Käytännössä vihu antaa meille oddsit, on se ranne ihan mikä tahansa, me voidaan ottaa maksu. Ja se on plus EV. Ja mä lähden hakemaan itse asiassa valueta. Että jos siellä on pienempi väri, sitten sieltä tuleekin reissu. Minireissu. Käytännössä mä esitän väriä tai täyttökättä ja silti sieltä tullaan kylläkin. Kyllä mä lähtin siitä, että se on tosi usein joku setti tai ratta, mikä sai sen täyskäden.
ei niin Visulle ei löydy käsiä, millä se minireissa olisi bluffina. Ja paistin, kun tekee minireissun, niin se on aina kova käsi. Dolly, kun mulla maksaa tuon flopin, on tosi tiukka, niin käytännössä se rangi on AAKK10. Ja nyt kun se foldas, niin noilla underfoolilla on ihan mukava vaihtoehto, että hyvin harvoin sit riverissä mitään valueta saadaan. Hevisaurukset pitäisi ruveta kyllä jotain sponssirahaa pyytelemään. Luppakorva lyö aika isosti. Otetaan maksu, meillä on positio. Annetaan sen lyödä turni. Saadaan siltä ilmantava alue. Nelosessa otetaan pikku piilaus tuosta flopiltaan. Meillä on värivetoja hirveästi takaovia. Kolmonen avaa kutarin värivedon lisäksi, mutta se varmapappa potittaa. Niin. Noki S, meillä olisi tuplakutari, jos nyt ihan tarkkoja ollaan. Meillä on itse asiassa wrappi, jos ollaan tosi tarkkoja. Me ollaan, voidaankin ottaa maksu. Mä haen riveria vielä valuet, jos siellä sattuu olemaan sorsat. No justiinsa. Tän siitä saa, kun slouvaa. Kaveri oli flopilla täyttää ilmaa. Ja turnilla sitten sattuu osa. 10% flopilla ja sattuu turnissa osuus sitten siihen kaksi auttiseensa. Et se on aina slouvaamisen tietty oma ongelmansa, että joskus käy näin, mutta sitten aika harvoin sitä käy. En nyt ei tietysti voi mitään, mutta toi meidän flopin slouvaus on ihan hyvä laini tämmöistä vähän aggressiivisempaa superpaistia vastaan. Aika jännä, että Vihu otti sitten checklinein turnissa, kun mun maksurangissa on tosi paljon niitä ylipareja kaseja, mitä mä en ole välttämättä sitten kippaamassa turnissa. Aurinkojumala kysyy, mitä kuuluu, meikäläinen vastaa, että hyvää kuuluu. Käytännössä vedetään pikku montussa jo tällä hetkellä. Mutta ehkä me tästä hyvin nopeasti nousta. Nautitaan pienemmän verkon paistiloisista. Suljetaan actioni 3-way. Isompaa, niin saadaan 1 bb-alennusta, niin mun mielestä hyvin voidaan set mainata. Ja sitten näitä Toni potittaa ton flopin, niin eipä me siinä sitten enää jatketakaan. Taas naulat. Kolmannet naulat, ja tähän mennessä on aina tuo karmea flop. Nyt voitettiin 1 BB. Joo, mä oon hienos, että joskus on monsteriveto. Mutta esimerkiksi se käsi, mistä täällä oli wrappi ja väriveto, niin on ihan turha puskea turni, kun meidän on pakko osua johonkin, me voitetaan. Ei me sitä pottia kasihailla voiteta koskaan. Niin maksetaan, jos tulee tuommoinen täysin blankko riveri ja kaveri puskee, niin ihan turha kasihailla lähtee maksamaan. Sitten vaan kipataan. Säästetään vähän rahaa. Et tosi moni kavereista puskee niin kuin puskee tuommoisesta tilanteesta tuommoisen monsterin, vaan että no, mulla on riittävästi ekuity, jotta pusku on plus EV. Niin joo, pusku on plus EV, mutta maksun EV voisi olla vielä isompi. Täältä joku paisti maksaa flopin ja meillä on kurkot, niin on tietysti siinä, että
kun se maksaa, niin siellä on niitä ässiä plus värinvetoja, niin ei, mun mielestä turni ei kannata barreloida, vaan mennään showdowniin. Sitten jos kaveri lyö ton riverin, niin siitä on lyö. Ja nyt siellä on ässä. Kakkospöydässä Toni maksaa flopin. Saatiin värinvetoja vielä kutari avuksi. Niin otetaan ilmanen riveri. Riveri menee täysin ohi ja todennäköisesti, kun tää betsaa riverin, niin mä uskoisin, että siellä on se ässä tosi usein. No sit vaan odotellaan, kolmosessa osutaan briäppiin. Mainio osuma tolle kädelle. VPIP 95 kaveri. Kyllä mä lyön. Tätä vastaan on ekuityä ja saadetaan saada aika hyvät kipit parilliseen pöytään tai väripedoilta. Ja kuitenkin värivedollakin on ihan hyvä ekuity meitä vastaan. Saattaa jopa johtaa meitä, koska meillä on rouva high. Ja täällä on sitten tietysti täyskäsi turnissa jo. On se. On se omaa helppoa. Mut sanotaan, että taas kun vertaa Starsin pöytiin, niin täällä on VPIP 65 ja Dump User. Erikoinen reissu tähän. No meillä on värisuoran Open Enderi. Totta kai me maksetaan. Open Enderi ja meidän Nutti Kutari, toki se on meidän sama kuin Open Enderi 8 auttia. Suoraan, Nutti suoraan plus värinveto, niin helppo maksu. Nyt riveriä sitten meillä ei olekaan mitään. Mä en tiedä, sypriotti antoi aika hyvät valuet. No Detru, sanotaan, että monsterivedolla, jos kittiosuus on nolla, niin miksi ihmeessä sä pusket ne, jos sulla on kasi hai? Se monsterivedolla pusketaan sitten, kun on semibluffina, halutaan vähän kittiosuutta. Tai ollaan suuri suosikki, mutta voi olla, että jos osutaan, niin actioni kuolee siihen. Et toki on tilanteita, missä otetaan iso, mutta tommonen tilanne, missä kaveri on turnissa isosti, jolloin ei taatusti ole enää kippaamassa, jos me reissataan, niin on ihan turha soveta, koska vihu tulee kuitenkin menee joka riveriin poikki. Ja jos tilanne on se, että vihu menee poikki joka riveriin, ja me voidaan foldata edes yksi river, niin silloin maksu on parempi EV kuin suoraan puskulla. Se on nyt ihan mun mielestä aika simppeli asia. Tehdään täällä vähän reissunpoikasta. Kuufi ottaa maksun. Mä lähden barreloimaan. Siellä on tosi paljon värinvetoja tai KXX-käsi, joita ruvetaan saamaan pakkaa isolla prosentilla. Ja noinhan se turnilla meni pakkaa. Niin Detrun juttu, niin sanoisin, että kyse on aina siitä, että minne rannille me laitetaan vihu. Jotta me voidaan miettiä, mikä on sitä rangea vastaan paras päätös. Että se, että jos me survotaan veto miettimättä, mitä vihulla on, mietitään vaan, että meillä on tosi paljon autteja, nyt survotaan, niin se ei ole hyvä peli mun mielestä. Heti jos me nähdään, että okei, vihun range on semmoinen, että perustelusti sitä rangea vastaan paras peli on puskea, niin silloin se on hyvä. Silloin meillä on syy tehdä se. Monesti on tilanne, että meidän saattaa monsteri veto, mutta se on S-high. Ja jos ei me osuta yhteenkään
meillä kättä parantavaa korttia, me ei voiteta pottia, niin vaikka taakse jäisi 10 senttiä, niin on parempi EV ottaa maksu ja sitten kipata se 10 senttiä riverillä, jos ihan pokkasee. Koska silloin säästetään 10 senttiä silloin, kun ei osuta. Silloin, kun osutaan, voitetaan ihan sama summa kuin puskuun. Et se on sama, vaikka meillä on supermonsteri, superhyper, supermonsteri vetoja 60% turnilla ekuityä, niin silti jos meidän on pakko osua johonkin, jotta me voitetaan, niin edelleen maksun kautta on parempi EV. Toki pusku on plus EV, mutta maksu on vielä enemmän plus EV. Mutta heti jos meillä on joku nappi kiinni ja me ollaan siinä väliä ja vihurangien edellä, niin silloin on turvallisempi puskea, koska ei voida kuitenkaan kipata enää mitään riveriä. Mutta aika paljon näkee sitä, että rekut varsinkin, sanotaan, että Fopilla mä konttaroin ne reissaan, mä riireissaan, ja ne blokkaa kaikkia nutsikkaita kombovetoja. Ja käytännössä ne pistää mut setille. Joskus on vaan tilanne, että tiedetään, että okei, nyt tulee vaikka 3-way-potti, ja me tiedetään, että kaikille ei riitä enää vetokortteja, että todennäköisesti, tai lähes varmasti, jommalla kummalla viholla on setti. Ja vaikka myös miten iso monsteriveto, niin maksu on parempi kuin suora pusku. Koska silloin, jos turni parittaa, niin voidaan päästä irti kädestä vielä. Mutta jos veto täyttyy, niin setit menee poikki yleensä. Eli ollaan sitten tosi syvänä, mikä on taas eri asia. Et se milloin me sitten ruvetaan puskemaan vetoja, jos katsotaan, että okei, vihun rangi ei ole ihan niin tarkasti määritelty, ja käytännössä on se turni, mitä tahansa me ei voida kipata, niin silloin sitten on sama puske jo suoraan. Katos, saatiin suora täällä kolmospöydässä, mutta ei saatu value. Mitä on, kun toisilleen nämä paistit antaa ihan hirveitä valueita jatkuvasti, nehän menee poikki, millä sattuu. Sitten meitä vastaan, niin ei mitään. Kaikki menee sitä uttiin. En olisi halunnutkaan pelata teidän kanssa. Otetaan uusi pöytä. Mikä tää tulee Tonilta minireissu? Jos nyt oikein muistan kaverin, niin tekee tämmösiä minireissuja aika paljon. Esim. Rattailla. Mutta vähän on semmonen, että meillä nyt nuttiauttoja ei ole kuin sit tasan kaksi. Niin mä pistän nyt vielä pakkaan. Jos se jatkaa tota, niin sit ruvetaan adjusteeraamaan. On tietty mielenkiintoinen kaveri. Ei ole kertaakaan kipannut konttaria. Taitaa olla semmonen. Tonilla semmonen päivä, että ei nyt tykkää kipata. Joo, siis paljon jos taakse ja 10 senttiä on pienikin mahis, että kaveri on heikompi veto, että me saatetaan edes joskus olla edellä sen rangin, niin silloin on toki parempi puskea. Mutta jos me ollaan niin kuin käytännön varmoja, että se on parempi reaali. Esim. Toikäsi, meillä on 8 high. Vihulla nyt ei vaan saa niin kuin tuolla lainilla mitään huonompaa vetoa enää mahdolliselta käteen, niin silloin on turha edes sitä 10 senttiä puskea. Mutta kyllä joskus haipeni voittaa, mä oon itse voittanut 3-petatun, kun Prefob oli niitä 3-way-S-hailla riverissä, ja silloin oli kyllä vähän semmoinen olo, että mitä ihmettä. Että joskus käy hyvin erikoisia tapahtumia. Täällä on jo
Vaisti. Maiteen tulee kohta mukaan jonnekin, kun saa itsensä pihalle. Nyt komppaan kuupaa ja ihmettelen, että kuka menee ja minne menee. Kryptisiä viestejä. Aha. Kukaan ei leiki meidän kanssa. Lähdetään se reissaamaan tätä paistia. 03 december on 61/9. Ja kun väri tuli maaliin, mä löin aika isosti, koska sillä on paljon värinvetoja ja se ei sitä väriään tule pois heittämään. Ja mitäs siellä nyt sitten olikaan? Osuko arvio oikeeseen? No siellähän oli ysi korkea väri. Solidi maksukäsi. Maikein tulee valmennukseen, mutta lähtee myös bissejä, jos tarjotaan. Hoh! Tosi pelaajat ei tarjoa bissejä, ne ottaa omaa flippejä siitä, kuka tarjoaa. Ja täällä paistilla ja 40 senttiä, jos taisi reku, niin voitaisiin reissata, koska meillä on hyvät blokkerit. Mutta kun kaveri on niin paisti, niin mä heitän itse asiassa vaan pakkaa. Ja kun nähdään täällä, niin ei se mitään tule täällä kippaamaan. Ja ykkösessä setti. Sypriotti. 42/3 potittaa. Tää on aika pomminvarma. Pomminvarma suoraten kysymys on, jotta me maksetaan, jos Elvis maksaa, saadaan otsit. Jos Elvis ei maksa, meidän pitää saada taala. Ei taala, kun euro valueta riverissä. Maksaako se 280 pottia, puol pottia suoralla? Mun mielestä maksaa aina, joten voidaan perustella täyskäden veto. Mutta Elvis painaa sisään ja nyt menikin sitten veemäiseksi homma. Meillä on noin 25% ekuityy. Joten jos me halutaan maksaa itsemme poikki 9 €, niin meidän pitäisi silloin voittaa 36 €. Ja me ei semmoista summaa valitettavasti tästä saada mitenkään kasaan, joten meidän täytyy foldata meidän setti. Täällä meillä olisi tupla kutari. Mutta ei sekään osu sitten, kun sen reilu kerran viidestä, niin ei implarit vaan riitä mitenkään ottaa maksua. Elvis on paisti. Sieltä tulee 3 betsi. Toki kaveri 3 bettaa vähän railakkain, mutta ei nyt positiosta heitetä minkään näköistäkään haravaa pois. Hei, arvatkaa ukkelit ja akkelit mitä? Kun tietokoneessa on ilmestynyt Windows 10 latauspainit, on sitä odotettu. Nyt just huomasin, että nyt seuraava kysymys onkin, että kannattaako sitä ladata vai ei. Vai ollaanko ilman vai mitä tehdään. Ykköspöydässä
Mut mä siinä ja siinä. Kyllä mä itse, mä lyön puol pottia. On klippi, jos se tulee maksu, niin jotain ratashärpäkkeitä vastaan kuitenkin sit on se kärkipari. Joo, blokkerikäsi oli. Kaleoni, ja meillä oli rouvat kädessä, pöytä oli AJT ja meillä oli QQT kädessä. Nelospöydässä otetaan flopin checki. Turnista saadaan sitten mukava wrappi. 13 auttinen, niin toki otetaan maksu. Ja ei me tosta kyllä suoraan saada mitenkään tajottua. Ja mä en näitä superpaisteja lähde painamaan pakkaa. Sitten odotellaan, että jotain tapahtuisi. Mä en tiedä, pitäisikö joku sivupöytä avata. Täällä nyt kestää ihan hirmu kauan nämä kädet. Tää Will ei kyllä hirveästi esitä mitään, mutta on, meillä on heikot rattaat, kun pöydässä on väriä sun muuta, niin kuitenkin kyllä isosti, niin en lähde tarkistamaan. Huppipotissa olisin kopannut, mutta multiway-potissa niin saattaa hyvin olla joku suovattu asia. Suovattu käsiflopi turnilta. Haljon pysyy sitä aika kaukana kympistä. Nyt mä en tiedä, puhutko sä molemmallekin muulle, mutta... No. Putosin kärryiltä, mutta ei se mitään. Windows 10! Hyppäsin kärryille niin, että solahti. Täällä on lisää vihreitä. Tää on kyllä mukavaa, kun käytännössä joka kaverin saa mennä vihreäksi. Kuufio Reku VPIP 40. Ja elämä on mukavaa. Käs täällä on pelatessa. Vaan odotellaan niitä osumia. Itse olen vähän skeptinen näihin Windows-päivityksiin. Kuitenkin elänyt Windows-tien päivitysten kanssa jo Windows 95:stä lähtien. Ja ennenkin sitä niin. Vähän on semmoinen olo, että kannattaa, kun yleensä niistä seuraa harmia vaan. Mutta tämän uuden kympin kohdalla, niin kyllä en ole kuullut, että kukaan olisi sitä katunut, joka sen on päivittänyt. Nyt on sitten kolmessa pöydässä touhua. Katsotaan, mitä näistä tapahtuu. Ykkösessä on rouvat. Kakkosessa on sisävrät. Ja kolmosessa on kurkot. Tää tulee dollinta reissu. Tää on joku käytännössä joku AK. Meillä on se 9 auttia. Osuu kerran 15. Jos meidän taala pitää maksaa, niin pitää vähintään 5 voittaa. Ja maksulla potti on 4 taalaa. Eli käytännössä ihan hirveesti ei tarvi simpareita edes saada. Et toki ysi nyt on siinä mielessä huono, että kun se sököttää, niin sitten se on ne AK-tran, niin se saatiin vetää ilmattajaksi riveriä, mutta nyt siellä on sitten tosi usein täyskäsi. Ja todennäköisesti sitten kaveri betsaa noin, ja sitten me foldataan. Ei osu, ei. Ja Dolly on tosi tiukka, on niitä harvoja kavereita, kenellä on onnistunut punaisen nappulan antamaan. Harvinainen poikkeus. Täältä joku lehkaa betsaa. Okei.
otetaan koppi ja muuvaillaan sitten joihinkin. Esimerkiksi ruudullisiin turneihin, ai hemmetti tää maks. Jos tää Sonirana katoin, että foldaa aika mukavasti, että jos siellä mitään se foldaa, niin tämmöiseen turnioon olisi varmaan dorkannut suoraan. Mut nyt tietysti, kun tää kaveri tuli mukaan, niin siellä on aika usein väriä. Ja nyt kun Leka lyö uudestaan, niin haisee kovasti siltä, että on se väri, koska uskoisin, että monella muulla kanilla se ottaa sökön perässä. Haisee nuttiväriltä. Ei rouva värillä vielä valutti. Ja Sonirannahan meni setillä poikki niin, että he lähti. December lyö puolpottia. On niin aggressiivinen, että en voi vastustaa pientä reissua. Ainoa, että siinä voi olla silloin nelonen kädessä, että siellä se voisi jättää lainin, mutta kun se ei floppiin ole, niin jotain K4 siellä ei nyt pitäisi olla mun mielestä juuri koskaan. Siellä se random nelonen sitten onkin. Lähinnä tuossa on kyse, että on haisee niin, että usein on buffi, mutta sitten katsotaan, että vaikka preflopissa on vähän paisti, niin postflopin aggressio tosi iso. Ilmeisesti on vaan sitten osunut kovaa. Tai sitten nyt vaan sattuu olemaan se käsi, mutta toi on niin hyvä buffipaikka siinä, että en voi vastustaa reissausta. Näkisin, että on kyllä varmasti plus EV. Nyt siellä sattuu olemaan sitten se nelonen. Kolmosessa pelattava käsi. Ja nyt Sonirana päättää kolme betata. Sepä jännittävää. Ja foppi menee ohi. Ne on tupla kutari takaaven värinveto. Ja koofi potittaa. Mä lähden reissaamaan ja kun se ottaa vaan maksun, niin näkisin, että 8-9 ei hirveän usein oo. Niin saadaan turnia tosi hyvä kippiosuus. Tosi moni mikrorepuista, varsinkin ja muista pelaajista, niin ehdottomasti isoin liikki on se, että ne maksaa flopilla miettimättä turneja. Eli ne ei tee sitä suunnitelmaa, vaan ne vaan maksaa, koska ne ei halua vaikuttaa viitintä tai niillä jotkut rattaat. Ja ne ei yhtään mieti, että okei, niiden käsi paranee kerran 10. Mitä ne tekee sen 90% ajasta, jos ja kun sieltä tulee painetta. Minidonkki, pikkureissu, pitäisi olla tosi hyvä kippiosuus. Ja niinhän se meni pakkaan, että he lähti. Uppeo maksaa 9 parilla ton. Annetaan sille. Saman tien vihreä täppä.
Uppelon potittaa Heikko Kärki, Einutti Kutari. Mä en ymmärrä, mun pikanäppäin 3x ei toimi. Mä painan siitä, niin tulee 20 senttiä. Pitää varmaan vähän säätää jotain. Nyt sitten pelataan näiden iso VPIP-kaverien kanssa. Ootellaan, että osutaan, jotta päästään valuttamaan. Enää puuttuu 8 välistä, niin saadaan suora ykköspöydässä. Leka makso aika kevyesti kyllä tossa. Parilla ja Kutarilla meillä on turnissa ison betsin, kun toinen on reissannut flopin. Ja on vihreitä pöydässä. Toki sitten kun me pelataan niin, että pöydät on täynnä näitä vihreintäpän kavereita, niin se muuttaa meidän peliä niin, että siitä tulee vähän tylsää. Sitten ei niitä hirveästi ruveta aina outplayaamaan kavereita. Sitten se on käytännössä sitä, että me odotetaan, että osutaan ja sitten valutetaan. Ja hirveästi ei enää kannata ruveta buffailemaan näiden kanssa. Toki se peli muuttuu vähän tylsäksi. Mut tietysti mietitään sitten, miksi me pelataan. Et jos halutaan saada aivojumppaa ja actionia, niin sit monimutkaisia pelitilanteita ja haastaa itseä, niin silloin kannattaa sit mennä varmaan vähän ylemmäs pelaamaan. Mutta sitten jos haluaa tehdä rahaa, niin vähän näiden kavereiden kanssa se rahan tekeminen on aika helppoa. Paitsi nyt tänään, kun mikään ei osu. Ja jos osuu, niin voitetaan pieni potti ja muuten sitten hävitäänkin isoja potteja. Menee ohi, menee ohi, menee ohi. Ja kun potit on 4V, niin on turha lähteä hyökkäämään noihin parillisiin pöytiin. Joten mietin, että olisinko ykkösessä reissannut Uppeloa vastaan ja koitin muistaa, että mitä se Uppelo tuossa vähän aikaa sitten tekikään. No, limppaillaan nyt sitten perässä ja katsellaan näitä floppeja spekulatiivisilla käsillä. Uppelon maksurani on taatusti laajempi kuin setit ja rattaat, siellä on värinvetoja, joten kyllä mä ton turnin lyön ihan suojana värinvetoja vastaan. Kymmenesen. Ja ne on meillä kutaria takaovia. Kyllä me kakkospöydässä 10 senttiä maksetaan. No sieltähän se sitten tulee. Tehdään se niin, että kun meillä on nutsit ja apuveto, tupla-apuveto, niin potitetaan. Toivotaan, että joku tulisi kylkeen.
Ei tuu. 50 pinnaa, 52. Varmaan Jack Goalissa paras value. Mutta ei saatu. Ainoa se, mitä me saadaan itse value, on 3-4. Oikeastaan siihen se sitten jääkin. Täällä on täyttä ilmaa, täällä on täyttä ilmaa, no ei me oltais Betsillä saatu mitään valueta. Täällä tulee sitten Goofy reissaa flopiin, meillä on heikko kärki, niin no, päästään irti. Oltais saatu runner täyskäsi. Puh. No. Oho, nyt pitää avata kuin hevisausta. Mikä soundi. Mikä maku. Maistuu ihan... Tietysti osa on teinejä, mutta silloin aikoinaan, kun minä olin teiniä, kesät oli lämpimiä ja talvet kylmiä. Elämä maistu. Niin, tää maistuu just siltä, kun ravintolassa tilasit jonkun juoma, missä on hirmuisesti pisangamponia tai jotain muuta esanssiniköriä, niin ne maistuu just tämmöseltä. Nelosessa osuttiin 10 settiin, pattu potti ja Decemberi ei nyt antanut mitään valueta. Shit happens. Mr. Cypriotti vastaa kyllä reissaan kaikki kädet, mitä käytännössä voidaan osua vaikka hyvään kärkipariin, jotta me voidaan hakea valueta. On näitä superpaisteja, jolloin se on se floppiturni, millä me tehdään rahat sitä vastaan. Rattaat, värinveto. Kyllä mä edelleen lyön. Ja sit saatiin kärkiratakset. Vaikea nähdä, että sillä olisi suoraa hirveän usein. Joten lyödään ja toivotaan, että joku S7 tai S9 jos on, niin saattaisi maksaa, koska sit taas flopin väriveto missaa. Vaikea nähdä, että siellä hirveän usein olisi parempaa kättä. Setti en usko, suora en usko ja kaikki muuthan me sit jo viitataankin. Ja me saatiin maksu, mitä ihmettä siellä oli. Olisiko ollut S7? S9. Sain turnista värinvedon, joten ihan fine. Nyhdettiin riverissä vielä ohuet valuet. Käsittääkseni yhteys on toiminut ihan hyvin, ainakin tästä päästä hommat on lähtenyt hyvännäköisenä. Tosi kuivat rouvat, niitä me ei Omahassa pelata. Lyödään spotki, katsotaan saadaanko noita blindeja tuolta vähän vähennettyä. Ei saada, mutta saatiin 3 bettiä, mikä on tietysti ihan hyvä vaihtoehto meille, kun meillä on positio. Darkerin 3 bettiä on isoja kortteja, eli jos me osutaan, floppi tulee pieni ja kaikki kortit 8 tai vähemmän, niin ollaan tosi hyvässä hapessa. Ja nyt kun ei tuu, niin sit... ei mitään. Detru juo viiniä.
Elvis maksaa instana flopin, joten siellä on jotain tosi vahvaa, voidaan turni lyödä tosi isosti nutseilla. Ja kippas, aika erikoista. Ajattelin, että kun tulee instamaksu flopilla, niin siellä on niin hyvä käsi, että ei tarvinnut edes miettiä. Höh. Olenko meillä sittenkin vähän liian iso betsaisin? Kärkipari openenderi. Tripsit openenderi uppelo. Vähän maksuhanapan kampi kaveri. Ei muuta kuin valvetavaa. Jos sillä on veto, niin ei se sitä pois heitä. Ja sit mietitään riverissä, voidaanko hakea valuebetsiä. Mä lähden hakee pienesti, että jos siellä on joku ylipari värinveto, niin saatetaan saada maksu. Ja taas hirmu vaikea nähdä, että siellä usein olisi mitään parempaa kättä. Mutta ei saatu valueta. En tietysti ihan ymmärrettävä, kun ei sinne ihan hirveästi jää niitä käsiä. Kolmas pöydässä kurkot on yksi suitti, mutta se on vitoskorkea suitti. Niin 25 senttiä on vähän siinä ja siinä, kannattaako edes lähteä pelaamaan. Ja sit, jos me pelataan, niin ihan, en lähtisi ihan set mainaamaan. Ja lähdetään hakemaan pikkureissua, indusoidaan. Ja kaveri näköjään usko sitten pisti meidät setille. No ja toi on se O-pista pelaamisen ongelma, että sit kun osutaan, niin siinä on tosi vaikea sitä valuetta saada. Täällä heitän pois, kun siinä on tupla aukko tuossa kolmen jonossa ja yläpäässä. Vähän semmonen. Tämmönen käsi, millä päästään kyllä isoihin ongelmiin 4V. Ykkösessä potitetaan mukava jono. Ja fuomataakse sitten. Kärkirattaat, nutti, kutari. Ei edes itse asiassa oo. Kärkirattaat. Kyllä mä tohon survasen sisään. Et toki settiä vastaan ollaan sit tosi huonoissa. Toki blokataan jätkää kymppisettejä, joten ihan niin hirveästi siellä ei settejä pitäisi olla vastassa. Sitten katsotaan mitä siellä on. Siellä on frappi ja sitten vedetäänkin jo turnissa 100 pinnasta, joten helpottaa vähän noin jännityksen puolelta. Paljon meillä siinä oli? 35 pinnaa flopilta, ihan jees. Mikäs tuolla toisella kaverilla oli, kun 672 ja 48 pinna. Miten sä noin ison ekuitun? No, mitä mä sitä mietin? Mitä se masina osaa sen laskea? Täältä joku super agro pallero päättää sitten imp 3 betata.
ainakaan mitään tietoa kaverista, niin en nyt viitti lähteä 4 pettaamaan. Otetaan maksu ja fobataan kakkosnutsit. Ja annetaan kaverin painoa. En ole missään nimessä kippaamassa vaikka blokantaa rouvaväriä. Limp 3 bet on ihan relaini, että jos se on se nuttiväri, niin sit siellä on se. Ja mun mielestä turnia pitää painaa sisään. Et toki siinä on vähän se, että jos me turni maksetaan, niin ei vihun pitäisi enää riveriä painaa. Me ei olla silloin enää riveriä kippaamassa todennäköisesti. En sit tietysti, jos siellä on vaan se nuttiblokkeri, että pakko sen olisi varmaan se river painaa, jos se haluaa voittaa. Et mun mielestä tietysti on merittiä ottaa se maksu ja maksaa vaan se river. En nyt kaveri on tuntematon, niin jos se on pienempi väri, niin pannaan nyt sisään, ettei se river mene check-checkin ja se kääntää sen kymppiväriä ja sit hatuttaa. Vaikein ihmettelee, että omahassa joudutaan yläpään kanssa ongelmia. Se on niin, että omaha pelaajien ongelmat on aina enemmän yläpäässä. Se on sitten nämä sittaripelaajat on erikseen ongelmat on näiden pienten stäkkien kanssa. Kun on liian pienet stäkit, niin hummista ei tule mitään. Mutta sen takia omaha tyypit on eri tyyppejä. Tämähän on tämä, että Omahassa halutaan, Omaha akkelit tykkää siitä, että on aukko alapäässä. Tuo on paljon parempi kuin se, että aukko yläpäässä on vähän huono ja näinhän se menee vähän elämässäkin. Jos yläpäässä on paljon tyhjää, niin ei sillä oikein mitään tee. Ongelmiin vaan joutuu. Mahtavia metaforia elämästä. December on hassu kaveri, 65-11, mutta tuntuu, että se postflopissa on tosi aggressiivinen. Lähes tommosia, tätä tee siitä notesin itse asiassa. Mihin mä tää laitan? Tänne näin. Hyökkää paljon buffipaikkoihin. Ja pari kysymysmerkkiä perään. Ja kun miettii, että lähes aina kun pöytä on semmonen, että siihen on hyvä bluffata, niin toi Desemberi on siihen lyönyt. Että toki se kertaa sitten, kun me tarkistettiin, niin siellä oli ne tripsit. Niin, en tiedä, mutta tommonen, mikä saattaa vähän osua silmään, niin mun mielestä hyvä tehdä notesi, jotta sitten ensi kerralla osataan vähän tarkkailla, että tulkeeko se taas kaikkiin noihin hyviin buffipaikkoihin. Et jos se oikeasti on niin aggressiivinen, niin sitten totta kai meidän pitää ruveta miettiä, että millaista kaikkea me ruvetaan koppaamaan sitä. Kolmosessa osutaan sitten siihen settiin. Joku agropallero täältä betsailee. Positiosta melkein näkisi. Oho! No meidän setillähän on 35%. Että jos tää B-japi olisi yhtä syvänä kuin me kaikki muut, niin me, en tiedä, sitkin on just siinä ja siinä, koska siellä väliä sit on S-t vastassa. Mut nyt kun se on shorttinen ja täällä Elviäksi nyt todennäköisesti on QJ, niin sitä vastaan meidän on turha lähteä siellä pikku. Ja kuitenkin sitten arpomaan. Ja kiitetään Elvistä, kun ilmoitti, että hänellä on suora. Ja B-japi on aika
aggressiivisen oloinen, annetaan sinne keltaista. Nelosessa tulossa jännä spotti. Ihus sökre. No, konttari 29 pinna, ei muuta kuin lähdetään paukuttamaan. Voi olla, että saadaan jo fopilakippi. Kaveri kerros tsekkaa. Noin. Olisi lyönyt ite, niin olisi saattanut voittaa potin. Ja posse taisi tulla tänään, koska ne samat urvelot siellä televisiossa paineli. Mä teen minireissun, jotta P ja P vastaan päästään sisään. Ja kato houtas. Oltiin kyllä varmaan, saatettiin jopa palaa takana. Ei 57, kun blokattiin sen suoraan. Siellä oli kyllä tosi iso veto. Tuo 18 alamitoitettu. Mä en tiedä, mitä ihmeen himota ja sittarimiehellä on kaikkea pieneen ja alimittaseen. Ja mikä on riittävä pieni stäkki, että voidaan puskea? Tai milloin joudutaan vetää sitten stop and go-ta? Tää on kyllä hassua porukkaa. Teitä kiinnostaa pienet asiat, mitä pienillä asioilla tehdään. Omahassa vedetään isoilla asioilla ja syvän. Mitä syvempi, sen parempi. Tää on mennyt huppipöydäksi, niin mäpä suljen sen. Mä en nyt ton valon kanssa haluu hupata. Mennään tänne apajille etsimään uusi pöytä. Me otetaan se tosta noin. Ketä se meillä täällä pöydässä on? Meillä on siellä valo, kuufi, dolly, eli selvästi tää kuufi on myös reku, so to speak, 37 VPIP reku, niin rock and roll. Nelosessa turni on sit siitä jännä, että antaa meille toki rattaat, mutta täyttää sit ihan hirmuisesti suoran vetoa. Otetaan sit tsekkiä. Päästiin showdowniin. Siellä oli setti. Mikäkään se kolmospöydässä on. No kyllä niin paistaa kavereet, että mä maksan ton puol BB:tä ihan jo vitossetistä. Siinä P-japi varmasti poikkiminoralli on sen verran laaja, että voidaan vitossetti painaa tyytyväisenä sisään. Ja ykköspöydässä limpfestit jatkuu taas. On hyvä käsi, ei muuta kuin pottia, prefob ja katsotaan osutaanko. Otetaan se vaan maksu, kun meillä on tää P-japi. Et jos mä kolme pettaan, niin sit tää saattaa innostua tuota neljä pettailemaan. Ihan vaan sitä varten, että pääsee flippailemaan. Ykköpäivä turnista saadaan setti, niin kun tulee puol pottia maksu, niin saadaan helpot otsit vetää. Ja saadaan itse asiassa pikku suora riveristä. Onpa jännä. Mutta kyllä sanoisin, että jos Elvis lyö ton riverin, niin siellä on kova käsi käytännössä aina. Tehdään täällä reissu. Jos Sonirana tulee yli, niin sit mä foldaan. Näitä muita vastaan mennään poikki.
Mutta hyvät kippiosuudet realisoituivat. Täällä saatiin suora, mutta kyprioti. On vaan siinä, että mitä se maksaa Fobet. Se on turnin aggressio on tosi iso puolet ajasta. Mutta siellä on myös se Q9. Mä pistän vaan pakkaan. Ajattelin, että jos se on flopi jollain rattailla maksanut, niin se sököttää ton perässä ja sitten me voidaan se riveri valuttaa, jos ei pöytä parita. Mutta. Tänään pelataan 11 asti. Eli noin vartti vielä. Pitää päästä ajoissa nukkumaan. Huomenna pitäisi lähteä risteilemään. Koulutusristeily. Siellä on tarhatätien koulutuspäivät. Pitää olla virkeinä kuuntelemassa seminaareja. Jos nyt mietitte, että kun aiemmin on Starsilla pelattu, toki tämä on PLO10 ja Starsilla pelattiin PLO25, en ole nyt tämän verkon PLO20 edes päässyt vielä testailemaan, mutta Starsilla myös PLO10 pelattu. Nyt jos vertaatte, ihan katsotte hudista VPIP PFRn mukaan, niin ei täällä ole niinku yhtään semmoista kaveria, kenestä voisi sanoa, että en tykkäisi pelata. Tämä ei ole yhtään semmoista, kun ne on semmoiset normaalit hyvän repun statsit, niin kuin joku 25-20. Et on tässä tänäänkin nyt useammassa pöydässä istuskeltu. Ja ei ole tullut yhtään vihua vastaan, ketä vastaan niin ei haluttaisi pelata, että voitaisiin sanoa, että tota vastaan ei hirveästi ole value eroken jälkeen. Niin. Täytyy sanoa, että mukavaa vaihtelua. Et varmaan jos nyt kaikista näistä pelaajista pitäisi päättää, että kuka poistetaan pöydistä, jos pakko olisi yksi heittää pihalle, niin se olisi tämä Dolly 17-9. Koska ei, siltä me ei nyt hirveästi tehdä rahaa. Hän on nyt pelannut 800 kattaa ja vitosen, 50 BB hävinnyt EV:ssä. Että aika semmonen hajuton mauto ja väritön. Vähän niin kuin semmonen turkulainen omahan pelaaja. Sori, nyt vaan turkulaiset. Kaleon sanoi tuossa, että ei ole todennäköisesti kahta hertta kuningasta. Missäs vanhassa VSOP:ssa se oli, kun kaveri oli pata S kädessä ja pöytään tuli pata S? Ja kaveri ei siinä vaiheessa vielä sanonut mitään, kyllä mä viileästi pelasin käden loppuun. Otti vähän erikoisemman laini riverissä, veti semmoisen järjettömän overbetsin. Ilmeisesti halusi vähän katsoa, että miten vastustaja reagoi tämmöiseen lainiin, ja sitten kun kaveri maksoi, niin sitten näytti vain pataa S, että jako varmaan uusitaan. Niin se oli aika mun mielestä semmoinen kylmänviileä ratkaisu. Nelospöydässä otetaan maksu. Ihan siihen laskin sen varaan, että Mr. Cypriotti lähtee isosta blandista oikeastaan melkein aina mukaan, mutta ei lähtenyt. Mutta toki kävi hyvät. Flopattiin sitten tripsit, turnattiin suora.
Riveröitiin Watsit. Menohan on kuin suomalaisesta TV-sarjasta. Tosi vaikeita valuetta. Taskukurkot on lähinnä ainoa käsi, miltä me saadaan valuetta. Mutta sitten toisaalta meidän on pakko petsaa sen verran, että se näyttäisi buffilta. Et jos me joidaan liian pienesti, niin kurkonta saa maksu. Mutta jos me joidaan vähän isommin, niin se maksuranni saattaa itse asiassa laajentua, kun se kaveri kuvittaa, että buffataan. Että se pieni lyönti yleensä sit vaikuttaa ohuelta valuelta ehkä sen mielestä, jos ei se usko tässä. Mutta no on vähän semmoisia spotteja, että on tosi vaikea saada sitä valuelta. Kakkospöydässä lyödään Svaloa vastaan konttari, kippaa keskimäärin 64%, niin ässä korkea se on mukava lyödä. Meillä on jotain pientä ekuityä, jos se nyt maksaa, mutta yleensä kun se maksaa, niin sitten me vähän niin kuin luovutetaan se käsi. Oho, voitettiin. Siellä olikin open-ender ja värinveto. Ykköspöydässä flopataan nutsi, turni, sit tappaa meidän käden, täyttää vaikka mitä. Jos viho on väri ja me betsataan, niin me hävitään sama kuin me hävittäis maksamalla river. Niin laitetaan checkin, vedetään 4 alttista täyttökättä ja saatetaan riverissä saada buffeilta maluen. Oho, se oli pienempi suora. Mitä Kaleon on ottanut, kun näyttää kympit ja kurkot samalta. Voisin sanoa, että itse aikoinaan ravintolapokeria pelasin ja kattelin siinä. Saattaa olla, että olin jonkun pienen limonaadio juonut. Kattelin siinä, että naulat. Ja kun itse asiassa katsoin, että oli S4, niin näinhän päin se menikin. Katsoin, että on S4 ja sitten pelattiin ja Antti oli turnissa, että oha, pöydässä onkin S4 suora, 235. Ja ei mitään, kaveri lyö ja siihen vähän reissua kylkeä ja mennään riverille, kaveri sököttää ja painan siihen isosti ja kaveri rupeaa miettimään, että voiko sen maksaa ja yrittää siinä tihrustaa meikäläistä. Ja totta kai, kun mulla nyt oli käytännön nutsi, niin ei siinä paljon jännittänyt, rennosti pysty jutustelemaan. Mäpä reissaan, ja jos B-japi tulee kylkeen, ei ole 3 petannut paljon, mutta olisin mennyt varmaan agroa vastaan poikki. Niin, siinä katsoin, että on käytännön nutti suora teksussa, ja kaveri rupeaa miettimään, hei, selvästi empi, että pitäisikö maksaa. Ja katteen sitten siinä uudestaan kortit, onhan siellä se S4, niin ei ollut, oli nelospari. Jolloin sitten käytännössä pöytää joku 235 jätkäkurko ja toinen miettii maksamista, niin kyllä mä nyt siinä vaiheessa tajun, no jos se maksaa, niin mä häviin. Mutta samalla kun mä tiedän sen, niin hirveän vaikea siinä oli enää esittää hirveän rentoa, kun rupesi oikeasti vähän jännittää. Siinä vaiheessa oli vielä niin paistettas meikäläinen, niin kyllä se kaveri sitten loppujen lopuksi kippasi sen ja pääsin huokaisemaan helpotuksesta, mutta joskus noinkin päin. Täällä nyt menee taas valoa vastaan hupiksi. No on tää nyt ihmeellistä. Ryöstetään sitten toi potti. Pelataan buttonilta yksikään. Onpa huono käsi, ei pelata. Kymmentä, mä vielä heittäis vähän aikaa pelata, mihin pöytään mennään. Mennään tohon.
Joskushan, oliko just mikrogaming, vai missä verkossa oli pieniä teknisiä ongelmia, se tuli pöytään, niin kun floppikortit yhden jaon myöhässä. Tavallaan floppii tuli ne viime jaon kortit. P-japi on aggressiivinen, P-japi on shortti, meillä on S-t ja C-skat, ehdottomasti rahat sisään. Jos se maksaa, niin kaikki flopit sisään vaan, nyt ei tarvi enää tehdä päätöksiä. Ja mitä pidempää kaveri miettii, niin se todennäköisemmin ollaan hyvissä. Niin, jos flopin kortit tulee ohjelmistovirheen takia vähän myöhässä. Täällä nelosessa otetaan vaan maksu, koska on tommonen huonot rainbow asset. Veistaa vastaan. Saadaan kuitenkin kärkirattaat ja värinvetoni. Ei muuta kuin betsiä ja riverissä melkein ottaisin check callin. Niin, vaan hemmoiset nullan kädessä on AK hertta ja floppiin tulee AK hertta, niin siinä rupeaa miettimään, että onko jotain feilua. Muistin, kun porukka valittaa, ne pelaa ja sitten riverissä yhtäkkiä pöytä vaihtuikin uuteen ja huomasi, että nutsien sijasta olikin joku ysi hai. Niin, no tääkin pöytä kuolee. Mitä täällä tapahtuu? Miksei mies saa pelata? Ei me nyt olla kaikkia paisteja putsattu vielä. Täällä floppilaisen veiskaisen reissannut oltaisiin menty poikki. Nyt mennään turnista, siis tää kolme paria värinveto, kutari ja kaveri kippas. Katsotaan, jos saadaan veiska poikki. Tuntuu kaverit, joka ei nyt tykkää tällä hetkellä foldata, niin en lähde sitä buffailemaan näihin pöytiin. Meillä on kuitenkin nappi, että jos saadaan rattaan, niin saadaan bluff catcheri. Annetaan sen viedä pienet potit. Poimitaan me isot. Nyt tulee minireissu. Haiskahtaa vahvalta kädeltä. Aika harvoin minireissu on buffi. Ylipäätänsä keneltäkään. Nyt kaikki pöydät jumahti. Menikö meiltä nettiyhteys vai kaatuko mestat? Ilmeisesti oli yhteydessä jotain häikkiä. No johan on. No tää niinku meikäläisen internetti näyttäisi toimivan ihan mainiosti. Mutta olisiko se 2-4 betiä sitten ongelmia. Kun teillä tulee 11, niin on ainakin hyvä ajoitus, jos on ongelmia. Mennään pois pöydistä vaan suosiolla. Se harmittaa, tässä yhtenä päivänä kävi.
pelasin omppua ja floppasin kärkisetin, kolme vei, betsasi ensimmäinen vihu reissas potti ja toinen puski siihen päälle. Ja sit painoin itse puskunappia. Pelataan yksi orbitti täällä. Itse painoin puskunappia, mitä ei tapahdu. Mä sanoin, että mitä? Onko piuhat kiinni, toimiiko netti, toimii, miksei mene. Niin kyllä se jännittää. Sitten siinä rupeaa miettimään, että okei, jos vaihdan puhelimeen, ehtiikö mennä siihen mennessä? Eikö ehdi? Ja sitten siinä meni se muutama sekunti ja sen jälkeen näkyy, että ollaan pöydässä sipaut ja stack ei ole kasvanut. Jolloin sitten äkkiä katsoo trackerista, onko sinne tullut käsiä, niin oli onneksi ottanut, että jätkäset ja laitettiin rahat sisään kahta vetoa vastaan. Mut ei nyt voitettu. Ne on aina jänniä spotteja. Varsinkin jos vaikka shottia vähän isompaa. Kerrankin saa nutsit ja kaverit pistää rahaa sisään ja sitten rupeaa yhteys just silloin pätkimään. Et toki nyt kun se pätkii, kun ei ole mitään osumaa, sit ei muista, mut hyvin on jäänyt mieleen ne hetket, kun pelaa neljääpöytä ja jokaisessa on nutsit ja iso potti tulossa. Ja sen jälkeen tulee, että muodostetaan yhteyttä. Niin tulee semmonen, että aa. Joskus kannattaa katsoa niitä käsikortteja. Ja toki niitä kannattaa katsoa uudestaan, jos ne vaikka muuttuisi. Et jos ei ole hirveän hyvät, niin rupeaa turnilla ja riverillä vähän pihistää uudestaan, että jos vaikka muuttuisi hyväksi. Ei sitä koskaan tiedä, että siinä Maverick-leffassakin se toimi. Joo, äsken oli aikamoista pätkimistä täälläkin, mutta sitten kun mä katson täältä striimausvälineestä, niin ei ole niinku freimejä pudonnut missään vaiheessa, että ei tää nyt hirveitä niinku nettikatkoksia ole ollut. Mutta pelataan tuossa pari kättä, mä virittelen täältä Poker Trackerin. Onko siellä jotain arvioa, että miten meillä on tänään mennyt? Mielenkiintoista. Sanoisin, että on melko jännittävä graafi. Maikeemi on tullut tänne valmennuksiin vaan naureskelemaan. Toiset painaa täällä otsarutussa duunia. Sä tuut tänne naureskelemaan. Näitä ei kannata liian vakavasti ottaa. Sopivan vakavasti, että silloin kun puhutaan asiaa, mutta sitten välillä voi jopa viihtyä. Täältä puuttuu se kaveri, joka on ollut tässä samassa duunissa 70 vuotta, joka sitten mutisee, että perhän on nuorisonen vaan nauraa ja pitää hauskaa. Itse olin aikoinaan Martelassa töissä kaappeja kasaamassa ja sitten meitä toiseen vähän enemmän nuoria parikymppisiä, niin välillä vähän hassuteltiin, oltiin vesisotaa ja kaiken maailman painepyssysotaa ja vaikka mitä hauskaa keksittiin, että meni päivät nopeammin, niin siellä oli just semmoinen kaveri, joka oli varmaan 60-vuotias, 12-vuotiaana tullut firmaan ja väsännyt sitä samaa kaapin ovea 45 vuotta siinä. Niin se oli just semmoinen, että kun vähän kun on naururemakka, niin se rupesi huuttaa sieltä, että älkää saatana naura, kun me ollaan töissä täällä, menkää muualle leikkimään. Niin. Missä meidän mania 70-vuotias valmentaja, joka tulee tänne nyt antaa kommenttia, että kyllä siellä vaan nauretaan.
Ja itsellä on käynyt Omahassa niin, ei ole käynyt valmennus, mutta muuten, että olenko 300 vai 400 bb syvänä ja katoin, että on nutsi suora, kun apuveto on isompaa suora ja kaveri haluaa pistää rahaa sisään, niin meikäläinen painaa instana isosti sisään. Ja sitten kun kortit kääntyy ja mä rupean katsoa tarkemmin, että ei hemmetti, että ei tästä kyllä suoraa saa. Että ei tämä mun räppi, suoraa räppi ollutkaan ihan mitä oli, mutta eihän mulla ole pelkkää kutari. Ja Vihu oli vielä semmoinen tuttu reku, niin se rupesi chattiin, niin pistää kysymysmerkkiä kyseen, että mitä ihmettä. Tuli vissiin vähän puskista, että toinen painaa 400-300 bb kutarilla sisään. Mutta sitten vaan vastasin siihen, että toi vähän väärin. Ei se aina ole helppoa. Mutta on toki niitä käynyt, että on kattonut kädet väärin ja luullut painavansa valuenta ja sitten siltä, että oho, eihän mulla ole mitään. Ja kaveri on todennäköisesti kipannut paremman käden. Ja joskus on jopa vahingossa bluffattu ja voitettu sitten käsi showdownissa. Markus Y on tiivistänyt aika hyvin kyllä tuossa valmennusannin. Ja sitten siellä vielä lisäksi voit sanoa, että jossain välissä joku pelasi korttia. Mutta se tulos, se on tässä. Skadam. On se. Ajattelin, että on vanha nimi, niin oho, mitäs nyt tapahtui? Miten mä saan tän täältä pois? Tämmönen käppyrä siitä tuli, että toki mukavat 3 biniä voittoa melkein. 2.3 tai 23 bb 100 kättä. EV-9, eli jossain vaiheessa vedettiin rumasti ohi. Ja se on käytännössä täällä. Alussa voitettiin flippi. Niillä siellä setillä 3 vei. Vai mikään kurkosetti ja väriveto vastaan, isompi väriveto ja räppi. Ja tässä setillä se iso potti. Mutta täällä jossain vaiheessa sanoikin, että ei osu, että isot kädet ei osu ja vedot ei osu riveriin, niin se joudutaan kippaamaan. Ja sitten lopussa noustiin kyllä ihan mukavasti. Ja kiva, kun vihreä kaire meni vähän yli, niin jäi vähän juustoa leivän päälle. Jäi jopa sinne baariin, että pari olutta, ja nyt jos sitten meikäläisen kanssa lähtisi baariin ja joutuisi siinä vetäseen tiskillä Omaha flipit, niin ei haittaa, vaikka häviäisin. Kyllähän tuommoisella 27 taalalla, niin sillähän ostaa jo baarista riippuen 10-2 tai 3 olutta. Pitää tietysti seurojen koko sitten valita ravintolan mukaan. Jos on huono flippi on, niin ei tarvi hävetä, jos ei rahat riitä. Nyt lähdetään viikonlopun viettoon. Ensi perjantaina jatketaan. Englanniteen se oman hakanssa. Meikäläinen miettii, että mitä me täällä alakerran rulatekstille tehdään. Laitetaan tuosta päälle. Kato, meikäläinen on ihan omikäsin väsännyt tämmöisen rullaavan tekstin. Sinne voisi vaikka jotain vitsejä kirjoitella, mitä saatte sitten koittaa lueskella, niin hämätään valmennuksen seuraamista oikein viimeisen päälle. Niin. Ja hyvä kommentti tietysti, että eihän tuota tietty tarvi, jos ei siihen mitään syytä ole. Silloin kun tein sen, niin en ajatellut, että tähän ei nyt 4 pöytää mahdu sopivasti, että jos tähän niitä pystyisi skaalaamaan vaikka rajattomasti, niin olisi ihan jees, mutta nyt jää pöydät vähän tyhmästi, että ehkä toi laatikko pidetään varmuuden vuoksi ja jos sitä tarvisi ja vedetään pöydät kylmästi päälle vaan sitten kun siltä tuntuu. Niin, ei mitään. Hoita nyt päässä laskea, että paljon tuosta puolet on, mutta se nyt on varmaan jotain 13.80 TMEen. No ei siellä nyt itse asiassa sitten niin monta olutta ostetakaan, että unohtakaa. Juon itse. Ensi perjantaina mennään englanniksi. Sitä seuraavana taas suomeksi. Jossain vaiheessa saattaa tulla aika iso erikoishomma.
en mä siitä nyt enempää puhu, kun ei vielä ole mitään päätöksiä tehnyt, joten se jää myös teille mietittäväksi. Ilmoitetaan sitten, kun jotain tiedetään. Nyt pannaan uusi superintro soimaan. Hieno graafinen tehoste ja sitä kautta viikonlopun viettoa. Muistakaa pitää omaa opit elämässä mielessä. Nyt tää tapahtui jotain, nyt ei niinku mitään siirry mihinkään suuntaan. Voi olla, että te ette kuule, no nyt rupesi taas pyörimään. Siinä tuli äsken aika pitkä tauko. Olipa erikoinen. Chatissa vähän spoilasin. Mut nyt kun toimii, niin pannaan se superintro nyt taas tulemaan. Tällä hetkellä on hyvä yhteys. Ei muuta kuin minun puolesta hyvää viikonloppua ja palataan asialle. Moro moro.